Okay. It's on. Oh, it's on. Can you please take the... Okay. Otettiin täällä Giant Cannonille Bud Light. Okay. We are going to make the same. Will you please take... Yes. Here comes the real man and doesn't take Bud Light, but takes Bud normal. Could you please move a little bit so I get the good background on your video clip? Normal Budweiser for the Giant. Niin, ei jos Luukkosenkaan poika pienenä karjuna osannut arvata, että tämmöiseen paikkaan tuut ottaa padia. Vai mitä? Ei oo pari maistunut koskaan näin. Niin, näin hyvä. Kylmää. Thanks Timo Luoma. Hän on ammattilainen. Osaa nämä hommat. Se on ollut. On hyvä. Lukiks tämä? Näissä piireissä ollut. Uksia jäämässä. Meidän jääkaapissa 2 olutta. Ei 2 juomaa. Ajateltiin, että tää on niinku... No niin veli Jaakko, älä lopeta puhuminen, hörppää. Miltä maistuu? No niin. Raikas. Nyt päätän kuvaraporttini oluen ryyppäämisestä Giant Canyonista tähän.